Oikein ihanaa päivää ja tervetuloa takaisin Lanttimatkat-kanavalle. Nyt kun eletään semmoista aikaa, että matkustamaan ei pääse, on mukava haaveilla ja muistella myös vanhoja matkoja. Mä tein tuossa taannoin videon, jossa mä puhuin siitä, kun mä olin vaihdossa tuolla Etelä-Koreassa ja mainitsin sitten samalla, että mä oon ollut vaihdossa myös Japanissa ja sen lisäksi mä oon tehnyt mun työharjoittelun Japanissa. Tällä videolla puhutaan Japanin työharjoittelusta. Mä opiskelin siis matkailualaa Jyväskylän ammattikorkeakoululla ja heti ensimmäisen vuoden opintoihin kuului työharjoittelu. Siitä pidettiin info jo heti silloin muistaakseni aika lukuvuoden alkajaiseksi, jossa sanottiin, että periaatteessa sen harjoittelun voi tehdä missä vaan, jos sen paikan hankkii itse. Eli koululla oli toki näitä valmiita paikkoja tai joitain yhteyksiä eri työpaikkoihin Suomessa ja maailmalla, mutta mä halusin tietysti ehdottomasti Japaniin. Ja mä halusin kokea siellä Japanissa työskentelyn ryokanissa. Eli ryokan on tämmöinen japanilainen hyvin perinteinen hotelli. Mä lähdin ottamaan sitten yhteyttä eri ryokaneihin Kiotossa. Mä halusin nimenomaan Kiotoon, koska se oli mulle tuttu. Mä olin siellä yhden kesän aikaisemmin viettänyt isäntäperheessä ja opiskellut kielikoulussa, joten siellä oli tuttuja ja myös sinänsä tuttu kaupunki. Mä laitoin sitten työhakemuksen 10 eri ryokaniin. Mä katoin netistä, että mitkä olisi semmosia kivoja paikkoja. Mä kysyin mun japanilaisilta kavereilta apua työnhakuun, apua japanilaisen CVn tekemiseen, koska mä en ollut semmoista aikaisemmin tehnyt. Ja lähdin sitten ihan suoraan ottamaan yhteyttä. Näistä 10, mihin mä laitoin hakemuksen, niin yhdestä tuli sitten aika pikaisestikin vastaus, että hei, me ollaan kyllä kiinnostuneita ottamaan sut tänne, että tervetuloa vaan. Mä olin sillä, että okei, no niin, mä menen varmaan sitten tonne. Japanissa on semmoinen valmis CV-pohja, että jos itse aiot joskus hakea Japaniin töihin, niin ihan googlettamalla löytyy tämmöinen pohja, minkä voi täyttää. Eli siellä ei olla ehkä ihan niin avoimia tämmöisten persoonallisten CViden suhteen, ainakaan tämmöisissä perinteisemmissä yrityksissä. Jotkut startupit voi olla sitten erikseen, mutta siinä pitää aika tarkasti laittaa oma historia. Siihen piti laittaa jotain niin kuin ala-astetta ja kaikkea, siis tosi vanhoja juttuja jostain syystä. Mutta täytin sen ja sitä käyttämällä pääsin sitten töihin, joten ainakin se toimi, jos ei muuta. Mä tietysti odotin kuin kuuta nousevaa sitä, että mä pääsen sinne Japaniin, sinne mun työharjoitteluun, mutta tää oli aika epäonninen ajankohta, nimittäin just se päivä, kun mä olin lähdössä, mulla oli laukut pakattuna, mä olin valmiina lähtemään lentokentälle, niin koko Euroopan taivaat suljettiin, nimittäin Islannissa purkautui se tulivuori. Tämä oli siis kevät 2010. Ja oli vähän sillä, että ok, että piti laittaa sitten viestiä, että enpä nyt ole tulossa. Et en tiedä milloin on tulossa. Mä sain niitä sitten siirrettyä aina 3 päivällä eteenpäin, niitä mun lentoja. Jälleen kerran kiitos Finnairille, siellä oltiin hyvin joustavia tämän suhteen. Ei tarvinnut mitään lisämaksuja maksaa tai muuta, mutta no, mä siirsin sen sitten, olisiko ollut 2 vai 3 kertaa eteenpäin sen lennon ja noin viikko myöhemmin pääsin sitten onneksi lopulta kuitenkin lähtemään. Suomessa oli taivaat auki, muualla Euroopassa kiinni ja tästä johtuen se lentokone oli aivan tyhjä. Siellä oli minä ja 50 japanilaista siinä yli 300 hengen koneessa, eli oli aika lepposet oltavat siellä. Pääsin sitten lopulta sinne Japaniin ja Kiotoon. Kiotossa menin sinne mun työpaikalle, joka oli tämmönen kuin Togetsté-niminen hotelli Arashiyamalla Kiotossa. Eli se on siellä Kioton laitamilla. Ihana alue kaiken kaikkiaan. Ihan tietysti väsyneenä lampsin sitten sinne työpaikalle ja tapasin siellä tämän hotellin johtajan pojan, jonka kanssa mä olin ollut yhteyksissä. Eli tämä Togetsté on perheyritys, jota sitten hoitaa perhe. Siinä on mukana isä, poika ja perheäiti myös siinä hommassa. He auttoi mua sitten asunnonkin hankkimaan aikaisemmin, siis se oli mulle jo siellä valmiina. Se oli sovittu ja heidän kanssa sain tehtyä sitten noi sopimukset ja muut. Eli se oli hyvin helppoa. Mä menin vaan sinne, oli sellainen moi, no niin, mäpä vien sut tonne sun uuteen kotiin. Sitten hän näytti, että missä se mun uusi koti on, mä sain avaimet ja sitten sovittiin, että okei, että huomenna tuut sitten töihin kello 10.30. Se mun asunto oli siinä semmoinen vartin kävelymatkan päässä, tosi semmoinen pieni
pieni ja suloinen luukku, kaikki mitä tarvitsee, ei yhtään enempää, ei yhtään vähempää. Muistaakseni vuokra oli jotakin 650 €, että se ei ollut mitenkään siis sillain halpa, vaikka asuttiin niin sanotusti landella tuolla, mutta no seuraavana päivänä sitten menin sovitusti sinne työpaikalle 10.30 aamulla ja mut vietiin semmoiseen yhteishengen kohottamistilaisuuteen. Mä en itse joka päivä käynyt siinä, että se oli enemmän niille niin kuin pomoille ja pomon pomoille, mutta ne halusi näyttää ehkä mulle sit siinä aluksi, että minkälainen se on. Ja siinä luettiin semmoista pienestä kirjasesta jotakin. Mä en ihan tarkalleen muista, mitä juttuja ne oli, mutta jotain semmoisia voimaannuttavia lauseita ja sitten toistettiin kaikkea jotain kohteliaisuuksia siinä yhteen ääneen tosi voimakkaasti. Ja sitten mä muistan sen, että mä pidin mun käsiä täällä takana tällä tavalla, niin tuli heti sanomista, että hei, että sun pitää laittaa niinku kädet siihen eteen. Että Japanissa se on semmoinen nöyrempi tapa pitää siinä edessä. Että näkee just, että pomot ehkä pitää tällainen takana, mutta muuten niin se on hyvä muistaa. Ja silloin kyllä oppi näitä tämmöisiä japanilaisia käytöstapoja ja kohteliaisuuksia siellä. Mulla oli mun ekana työasuna semmonen valkoinen lippis ja sitten jos oli joku semmonen verkkosysteemi tässä ja sitten semmonen niinku kietasupaita ja sortsit, semmonen hyvin niinku rento asu. Ja mä olin aluksi nimenomaan siellä vähän niinku piilossa, että en ollut mitenkään asiakkaiden nähtävillä. Se oli semmoinen niinku keittiöasu enemmänkin. Ja siellä me sitten valmisteltiin joitain ruoka-annoksia, eli ruoka-annokset tuli keittiöstä, joka oli siellä alakerrassa semmoisella hissillä, ja me laitettiin niitä sitten valmiiksi, vaikkapa koristeltiin tai laitettiin jonkin tarjottimelle tai muuten. Tai sitten me käytiin kattamassa pöytiä siellä valmiiksi, laittamassa semmoisia tulisijoja ja no toki pöydät ja tuolit, tai sitten välillä ei ollut tuoleja ollenkaan, että siellä oli kahdenlaista kattausta, että oli tosiaan korkeammat pöydät, korkeammat tuolit, tai sitten sellaiset matalat pöydät, missä istuttiin sitten istuintyynyllä siinä lattialla. Ja siis vaikka mä puhun, että kyseessä on siis hotelli, niin siellä kävi paljon myös asiakkaita ihan syömässä, eli se pystyy tämmöisiä vähän niin kuin juhlahuoneita varaamaan ihan jostain niin kuin 5 hengen porukasta 100 hengen porukkaa, että meillä oli ihan semmoinen valtavakin juhlahuone siellä. Totta kai onhan meilläkin hotelleissa semmoisia kongressihuoneita, mutta nämä oli tämmöisiä niin kuin tatamimatollisia perinteisiä japanilaisia huoneita, vähän siinä mielessä erinäköisiä. Ja samoin ne hotellihuoneet oli semmoisia tosi perinteisiä japanilaisia, missä periaatteessa kun sä menet sinne sisälle, niin sä voit olla sillä, että missähän täällä on sänky, mutta niissä ei ole sänkyä, vaan sit illalla, kun asiakkaat on joko syömässä tai kylvyssä, niin käydään sitten laittamassa ne pedit, eli futonit sieltä semmoisista liukuovikaapeista siihen valmiiksi, ja sitten laitetaan noi vähän niin kuin yövalot, siihen semmoinen tunnelmallinen valaistus ja muuta. Se oli myös sitä hommaa, mitä mä siellä vähän niin kuin näkymättömissä sitten tein. Et periaatteessa, jos sä oot vaikka kaksin, ihan niin kuin pariskuntana siellä viettämässä mukavaa lomaa, niin teidän illallinen ja aamupala molemmat tarjoiltaisiin siihen teidän huoneeseen. Mutta jos sä oot porukalla, että jos teitä on vaikka useampi pariskunta tai olette kaveriporukalla perheen kanssa, niin silloin te illallisen ja aamupalan voitte syödä myös tämmöisessä yhteisessä isommassa tilassa, johon se katetaan teille sitten yhteiseksi. Eli nämä on niitä vaihtoehtoja siellä. Mun kanssa samaan aikaan siellä aloitti 12 muuta työntekijää, jotka pääasiassa oli just valmistunut lukiosta tai yliopistosta. Eli vaikka Japanissa selkeästi suurin osa meneekin ton lukion jälkeen yliopistoon, niin jotkut saattaa lähteä suoraan työelämään. Esimerkiksi nämä tyypit oli lähtenyt sitten tämmöiselle hotelli- ja ravintola-alalle. Me pidettiin siinä sitten semmoinen yhteishengen kohottamismatka samalla viikolla. He olivat siis oikeastaan viikkoa aikaisemmin aloittanut kuin minä, koska mä en päässyt tulemaan sen tulivuoren purkauksen takia, mutta pääsin kuitenkin osallistumaan siihen yhteishengen kohottamismatkaan. Me kiivettiin Atago-vuorelle, ihan siellä Arashiyamalla, Kioton korkein vuori. Mentiin sinne ja käytiin rukoilemassa siellä Shinto-pyhäköllä siellä päällä, niin onnea meidän uudelle työuralle. Se oli ihan kiva tommonen yhteishengen kootus, että siinä oli pomot mukana ja sitten tosiaan nämä kaikki uudet työntekijät ja jäi jotenkin mieleen semmoisena tosi kivana kokemuksena. Mulla jäi mieleen niiltä ekoilta päiviltä semmoinen hauska juttu, että kun me siivottiin sitten niissä
juhlatiloissa aina, kun siellä oli sitten syöty, niin kun otettiin ne kaikki pöydät ja systeemit pois, niin sen jälkeen otettiin semmoinen iso servetti, joka kasteltiin veteen, revittiin pieniksi palasiksi ja laitettiin sen tatamimaton ympäri vähän niin kuin semmoiseen kehään. Iso kehä siihen tatamimatolle. Ja sitten lakastiin sieltä reunoista kohti sitä keskustaa, että ne kaikki roskat kasaantuivat lopulta sen keskelle. Ja tämän tarkoituksena oli se, että ne pienet paperin palaset, jotka on vähän kosteita, niin kerää semmoiset pienet roskat itseensä. Ja sitten sen lisäksi niin tulee lakastua jo kaikinen kohta, koska sä näet, missä sitä roskaa niin sanotusti on. Et se oli aika jännä, ei tosiaan mitään imuria, vaan ihan semmonen niin kuin noidan luuta ja sillä niitä paperin palasia sinne keskelle. Aika hauska systeemi. Sitten jonkin ajan päästä me uudet työntekijät oltiin valmiita myöskin vaihtamaan meidän työasua kimonoon. Eli se kimono oli suurimman osan siitä, kun mä siellä olin töissä, niin se mun työasu ja se kimonokin vaihtui joka kuukausi. Se väri oli aina eri kuukautena, mikä oli aika hauska juttu myös se. Ja samalla me saatiin myös sitten tämmöiset tuutorit, mentorit. Eli Japanissa yleensä on tämmöinen tietynlainen, sanotaan kohai-senpai-suhde. Eli se senpai, sua ylempi, joka on pidempään ollut vaikkapa nimenomaan tällä työpaikalla, niin opastaa sua. Ja mullakin oli sitten semmoinen tuutori, joka sitten opasti, ja hän pystyi sitten aina sanomaan, että milloin mä oon vaikka valmis tekemään jotain uutta. Hän pystyi myös nuhdella, jos mä olin tehnyt jotain väärin, siis ei mitään ruumiillista kurittamista, vaan ihan vaan sanotaan, että tämä nyt ei mennyt ihan niin kuin piti. Tai että esimerkiksi ekoja kertoja, kun mulla oli mahdollisuus päästä tarjoilemaan niille asiakkaille, ne oli siis semmoisia illallisia, missä saattoi olla vaikkapa 10 ruokalajia, semmoista aika pienehköä ruokalajia, jotka tarjoillaan yksi kerrallaan sinne pöytiin, niin jokaisen ruokalajin kohdalla piti myös kertoa, että mikä se on ja kuinka se syödään. Esimerkiksi tämä on tämä ja se kuuluu dipata tähän ennen kuin syöt. Tai että sitten kun tämä pata alkaa kiehumaan, niin voitte sitten syödä sitä ruokaa. Ja näitä tämmöisiä litannioita täytyy käydä läpi tämän tuutorin kanssa. Ja jos se ei mennyt mulla niin kuin piti, niin hän sanoi, että okei, sä et ole vielä tänään valmis mennä tarjoilemaan. Ja sitten kokeiltiin seuraavana päivänä uudelleen. Ekan kerran, kun mä sitten vähän niin kuin vahingossa pääsin tekemisiin asiakkaiden kanssa, oli semmoinen, kun meillä oli semmoinen vähän niin kuin erillinen ravintolarakennus siinä myös, jonne pystyi tulla siis ihan vaan kävelemällä ja sieltä tilaamalla, niin mun toinen työntekijä oli sanonut siellä, että Lotta, että käy sä antamassa noi kuumat pyyhkeet, mitkä annettiin siinä ennen ruokailua, ja sitten noi teet. Ja hänen piti tulla sitten myöhemmin hakemaan se tilaus, että mun piti vaan viedä ne niinku siihen. Mutta sitten ne olikin jo päättänyt sen heti, kun ne tuli siihen, ja ne sanoi mulle sen tilauksen. Ja sitten mä menin jotenkin aivan jäihin, mä olin vaan sellainen, hai, niin että joo, okei, mikä ei todellakaan ole se, mitä siinä vaiheessa kuuluu sanoa. Unoin täysin kaiken, että mitä piti sanoa, mutta onneksi mä tiesin, että mikä se tuote on tai mitä ne tilas, että mä pystyin viemään sen tilauksen sitten se keittiöön, mutta aluksi oli vähän tämmöistä haparointia kyllä tuo asiakaspalvelu japaniksi, mutta kyllä se sitten siitä pikkuhiljaa, ja varsinkin kun niitä toisti niitä tiettyjä fraaseja, niin kyllä ne sitten tuli selkärangasta ja muistaa kyllä vieläkin niitä tiettyjä ruokailutapoja eli eri ruuille. Kiotossa kun ollaan, niin meillä pystyi myös tilaamaan geikon ja maikon. Eli geiko on siis kiotulainen geisha ja maiko on geisha-opiskelija. Niin heidät pystyi tilaamaan sinne esiintymään johonkin tämmöiseen illanviettotilaisuuteen. Esimerkiksi saattoi olla justiinsa joku 100 bisnesmiehen porukka, jotka siellä nautti sitä illallista, niin heille esiintyi sitten Geiko ja Maiko siellä edessä, soittivat ja lauloivat, tanssivat, ja sen esityksen päätteeksi vielä menivät sitten niihin pöytiin kiertelemään ja jutustelemaan ja seurustelemaan näiden bisnesmiesten kanssa. Ja oli kyllä aika siistiä, että pääsi useamman kerran näkemään tämmöisen niin kuin tilanteen, missä oikeasti Geiko ja Maiko siellä esiintyy, samalla kun mä tarjoilen sinne ruokaa sinne pöytiin. Ja sitten mä muistan sen ensimmäisen kerran, kun mä näin siellä sitten oikean Geikon hyvin läheltä, oli se, kun mä sitten menin tarjoille siihen yhteen pöytään. Mä polvistuin siihen viereen. Se oli tämmönen
matala pöytä, jossa sitten istuttiin tosiaankin lattialla ja polvistuin siihen, tarjolin ruokaa. Siinä oli Geiko sitten siinä saman pöydän ääressä juuri jutustelemassa ja me oltiin siis ihan niin kuin näin lähellä toisiamme ja sitten se Geiko sanoi mulle, että oi kun sä olet niin kaunis ja ihaile, että sulla on niin ihanan valkoinen iho. Ja sitten mä vaan sanoin silleen, että oi kun sä olet niin kaunis ja tuijotimme hetken toisiamme siinä hihitellen ja oli kyllä mieleenpainuva hetki kaiken kaikkiaan, että kaikkea sitä tuollakin pääsi oikeasti kokemaan. Ja asiakkaatkin oli hirveän kivoja, monet oli aluksi vähän apua, että joku punatukkainen ulkomaalainen tulee nyt tänne niin kuin tarjoilemaan mulle, mutta sitten kun he joivat sitten pikkasen sakea tai olutta, niin sitten juttu ehkä luisti vähän paremmin. Että aika paljon monet ties Suomesta jotain ja halusivat sitten jutella jotain Suomesta. Toiset ei ollut koskaan kuullutkaan Suomesta, mutta kyllä se ainakin silloin vuonna 2010, josta siitäkin on tosiaan se 10 vuotta, niin tämmöinen länsimaalainen kimonossa, hyvin perinteisessä kiotolaisessa ryokanissa tarjoilemassa töissä, niin se oli aika epätavallinen näky. Voi olla, että tänä päivänä ehkä on enemmänkin ulkomaalaisia tai länsimaalaisia noissa töissä, mutta mä olin itse ton ryokanin ensimmäinen ulkomaalainen työntekijä. Vaikka päällimmäisenä jäikin mieleen se, että kuinka mukavaa se oli ja kuinka upeita kokemuksia tuolta sai, niin kyllä se työskentely matkailualalla tai ravintola-alalla Japanissa, niin se voi olla aika rankkaa. Että tossakin vapaapäiviä oli viikossa 1, tai sitten saattoi olla 1 puolivapaa, joka tarkoitti sitä, että oltiin töissä 4 tai 5 tuntia, mutta se silti laskettiin vapaapäiväksi. Eli periaatteessa saatoit olla niin kuin monta viikkoa putkeen sillä tavalla, että osa päivistä oli lyhyempiä, osa pidempiä. Saattoi olla myös sillä tavalla, että sä olit aamupäivän töissä, sit sulla oli vapaata vaikka 3 tuntia siinä päivällä, vaikkapa 1–4, ja sit sä menit takaisin töihin vielä illalla, ja olit ihan sinne 10 saakka illalla. Joten se oli kyllä semmoista niin kuin työlle elämistä, että tuo ei monelle ei ole semmoinen ura, se voi olla semmoinen pieni välietappi, että monet tekee sitä vuoden, 2 vuotta, kerää esimerkiksi rahaa, kun eipä siinä hirveästi mitään vapaa-aikaa siinä mielessä jää, niin ei voi sitä rahaakaan tuhlata ja sitten hankkii vaikka perheen tai jotkut saattaa vaikka jatkaa opintoja. Mä kysyin noilta mun työkavereilta, että esimerkiksi niitä lukioikäisiltä, tai jotka oli just valmistunut lukiosta, että mikä sai sut nyt niinku tulemaan tänne töihin, niin monet halus nimenomaan kokemusta tältä ravintola-alalta, hotellialalta, ja koska tämä oli arvostettu, tämmöinen ryokan, niin he halusivat sen takia nimenomaan siellä työskennellä. Että heitä ei kiinnostanut niinkään se akateeminen ura, vaan joku käytännönläheisyys. Että yhdelläkin mun niistä parhaista kavereista, niin hänen perheellään oli oma tämmöinen japanilainen ravintola, ja hän halusi sitten saada ehkä kokemusta jostain muualtakin, mahdollisesti ehkä jatkaa sitä tulevaisuudessa, tai jopa perustaa sitten oma paikka. Toki, koska meitä oli paljon työntekijöitä siellä, niin välillä osui myös kuitenkin vapaapäiviä sillä tavalla, että pystyi lähteä porukalla johonkin, tai jos oli tämmöinen puolivapaa, niin käyttää vaikka sen puolipäivää sitten johonkin kivaan, että sain paljon niitä kavereita sieltä, kenen kanssa käytiin vaikka karaokeessa tai just syömässä jossain tai ihan vaan jossain kävelyllä hengailemassa, katsomassa mahdollisesti jopa nähtävyyksiä, vaikka monet sieltä Kiotosta olikin kotoisin, niin lähtivät silti mun kanssa vähän kiertelemään, niin et siinäkin mielessä kyllä sitä vapaa-ajan elämääkin tuli siellä vietettyä, mutta ei sitä ehkä ihan loputtomiin tuommoista työtahtia jaksaisi, että vaikka itse mä joskus ajattelin nuorempana lukioikäisenä, että kyllä mä Japaniin haluan ehdottomasti joskus töihin, että mä haluan olla japanilaisessa yrityksessä töissä, mä haluan muuttaa Japaniin, mä haluan asua Japanissa, se oli mun semmoinen haave, mutta sitten kun sitä pääsi kokeilemaan, niin sen kyllä huomasi, että kyllä on vähän erilaista se työnteko siellä Japanissa kuin mitä se on Suomessa. Et nimenomaan just se, että kun ei ole niitä lomia, ei ole vapaita viikonloppuja. Tietysti tuo ala nyt on vähän eri, kyllähän monella muulla alalla saattaa tietysti olla ihan niitä vapaa viikonloppuja kiinni, mutta päivät on silti monesti pitkiä ja tosiaankin lomat vähän
lyhyempiä. Et itse tykkään nyt tästä omasta tilanteestani, että saan viettää aikaa sekä Suomessa että tehdä sitten noita työkeikkoja Japanissa, mikä on mulle tosi mielekästä työtä vielä kaiken lisäksi. Toivotaan, että päästään pian matkailemaan taas sinne Japaniin. Tässä oli nyt tämmöinen pieni katsaus mun kokemukseen työharjoittelusta Japanissa. Ootko mahdollisesti itse ollut töissä tai työharjoittelussa Japanissa? Kiinnostaisiko vastaavanlainen homma? Laita ihmeessä kysymyksiä alas. Kyllä mä suosittelen, jos vähänkään kiinnostaa, niin ainakin testaamaan. Siinähän se tietää, että miltä se työelämä siellä Japanissa maistuu. Kiitos kun katsoit tämän videon. Me nähdään jälleen ensi kerralla. Moikka!